Täällä ollaan evankelista päivillä ja ne on nyt aivan finaalissa loppusuoralla. Ja tässä mulla on tässä haastateltavana laulaja Jaana Pöllänen. Terve! Kerros, mitä sä oot lauleskellut? Mä oon lauleskellut vaikka mitä. Mä oon kristitystä, luterilaisesta kodista tuolta Savon sydämestä Maaningalta kotoisin. Ja mummon kanssa virsikirjasta mummo opetti virsiä. Että kyllä se tosi paljon niillä hengellisillä lauluilla on lähtenyt, jotka on kulkenut mukana elämässä koko ajan. Mutta sitten olen laulanut tanssimusiikkia, laulelmaviihdemusiikkia, kevyyttä klassista musiikkia. Mutta nyt niin kuin enimmäkseen, just tuossa laskettiin miehen kanssa vuoden 2012 alusta, niin 70% on meillä nyt näitä tätä hengellistä työtä. Joo. Et sä oot niin kuin ammattilaulaja. Kyllä, se on. Kun mä lukiosta valmistuin, niin sen jälkeen mä oon tehnyt ammatikseni kohta 20 vuotta laulajan työtä. Sanoit, että laulat 70%, nyt on hengellisiä laulutilaisuuksia, niin miksi siitä? Mikä suhde sulla on näihin hengellisiin asioihin? Niin, elämä on sillä lailla johdattanut, että mulla on tietysti ollut lapsen usko, saanut olla elämässä aina tuonne vähän lähemmäksi 30. Ja sitten Kalevi Lehtisen kirjan sain käteeni löytöretkellä. Kalevi Lehtisen löytöretkellä oli se ensimmäinen kirja, mistä mä sain ymmärryksen, että mun elämästähän puuttuu Jeesus. Olihan mä sitä Jeesuksesta aina kuullut, mutta en mä ollut niin kun sydämen kautta ymmärtänyt sitä, että mitä se niin kun tarkoittaa, ja Pyhä Henki. Ja sieltä mä Kalevin kirjasta luin sitten, mä olisin aina halunnut tulla uskoon. Mulla oli paljon uskovia ystäviä. Mä olisin halunnut kysyä niiltä ystäviltä, että sulla näyttää olevan jotakin niin kun enemmän kuin mitä mulla on, niin kerro mulle, että miten mäkin sen saisin. Mä en uskaltanut koskaan kysyä, ja ei nekään sitten kertonut mulle. Onneksi sitten siinä vajaa 30-vuotiaana Kalevi Lehtisen kirjasta se löytyi. Ja luin syntisen rukouksen ja pyysin vapahtajaa vapauttaa mut synneistä. Ja pyysin, että Jeesus muuttaisi mun sydämeen koko loppuelämäksi. Saman tien siinä nyt, mä luin sen moneen kertaan vähän niin kuin varmuuden vuoksi, että kuuleeko kukaan? Ja ei mitään kummallista tapahtunut, ennen kuin sitten kerran mä tein ruskeata kastiketta keittiössä. Ja siinä mietin syntyjä syviä. Ja mulla ei ollut mitään erityistä syytä pelätä kuolemaa, mutta jotenkin niin kun mut valtasi semmoinen olo uudenlaisella tavalla, että kun minä kuolen, niin minä pääsen taivaaseen. Minä omistan iankaikkisen elämän. Ja mä niin kuin ymmärsin, että tämä on se sana, mistä se Kalevi puhuu siellä kirjassa. Pelastusvarmuus. Minut valtasi pelastusvarmuus, eli varmuus pelastumisesta. Ja sitten meni monta päivää tosi lujaa ja hienosti, niin kuin ihana olo. Ja ajattelin, että voi vitsi, kun tämä uskovaisena oleminen, siis tämähän vasta hienoa on. Mutta kyllä mä tulin sieltä sitten ihan alas normaaliin, tavalliseen elämään. Mutta elämä ei muuttunut enää takaisin samanlaiseksi kuin se oli ollut. Vaan siinä oli niinku uudenlaista lisäarvoa, näin mä sen niinku kuvailisin. Uudenlaisia veitsiä ja haarukoita selvitä elämän haasteista ja käänteistä. Sen mä sanon, että vaikeuksia ei varmasti ole ollut ainakaan vähemmän. Mutta tosiaan on uudenlaisia ratkaisumalleja, koska Jeesus on meidän asioiden hoitaja, meidän lakimies. Tavoitettavissa 25 tuntia vuorokaudessa, 8 päivänä viikossa. Ihan huikea juttu. Ja tämä lakimies, mahtava persoona, me saadaan omistaa sitten tässä uudesti syntymässä. Okei. No
Mitä haluaisit nyt sanoa tuolla Ristintie kuulijalle, joka nyt sieltä kattelee tätä sun haastattelua, niin mitkä on ne semmoset sanat Jaanan sydämeltä, mitkä kannattaa nyt ottaa korviin? Mä oon monta kertaa ajatellut sitä, että minkä takia mun piti odottaa niin kauan, ennen kuin mä sain uudesti syntyä. Mä oon tullut semmoiseen tulemaan, että mä en ehkä osais arvostaa niin paljon tätä elämää taivaan isän yhteydessä, aktiivisessa yhteydessä, niin paljon, jos ei mulla olisi niinku aikaa ennen ja jälkeen. Että mä ihan koko sydämestäni toivon, että oot sä sitten semmonen lapsen uskoinen, minkälaisena minä sain elämäni turvallisissa taivaan isän käsissä kuitenkin kulkea sinne vajaa kolmekymppiseksi. Mä luulin, että tää riittää. Mä olin autuaan tietämätön siitä, että se ei ihan riitä, koska Jeesus sanoo, että minä olen tie, totuus ja elämä, ja isän luokse ei pääse muuta kuin minun kautta. Niin, oot sä sitten se lapsen uskonen tai miltä muulta pohjalta tahansa niin kuin tätä elämää elävä, niin mä koko sydämestäni haluaisin, että sinä pääsisit tähän maailman laajuiseen yhteiseen perheeseen, kristittyjen perheeseen. Jumala kutsuu meitä ehkä 2-3 kertaa elämämme aikana. Ja me tiedetään, koska se on, mutta me ei vaan haluta kuunnella. Me halutaan mennä siinä omassa tötterössä, omissa voimissa. Ja kuitenkin kun meidän sisälle on luotu Jumalan mentävä aukko, ja kristinusko antaa vaan tuolle aukolle sen oikein kokoisen täytön. Meidän ei tarvitse tulla yhtään paremmiksi ihmisiksi. Meidän ei tarvitse valaistua. Meidän ei tarvitse matkata minnekään kurun luokse. Vaan riittää, että ollaan tämmöisiä Jaanan talliaisia. Me riitetään Jumalalle. Ja mä haluan, että kun Jumala sinua nyt kutsuu, niin sinä avaat sun sydämen ja mielen. Ja sanot Jeesukselle, että tule minun sydämeen. Minä haluan. Jatketaan tästä matkaa yhdessä eteenpäin. Sitä minä haluaisin sinulle. Kiitos Jaana. Kiitos. Jumala laulu Lintunen. Jumalan rauhaa sinulle ja sinulle. Siunausta. Siunausta.